Älä laatikoita laita päällä. Täällä ollaan taas. Tuota... Trinen parissa ja täällä on... Hei, täällä on XP-pallo. Tuota... Tosiaan... Mä en muistunutkaan edellisen videon lopussa sanoa, että mitä te tykkäätte tosta, kun tää on oikein hieno, kivasti Full HD Trineä. Mä ajattelin, että no, mikäs siinä, kun makkulat toimii, niin voi jo uppea myös Full HD:na videot. Makkulat toimii, peli on rikki. Niin, paitsi että sitten kun makkula ei toimi, niin sitten kyllä itkettää. Tota... Jos sä haluat, niin sä voit tulla sinne tänne nyt siellä toisellakin. Mikä toi oli tuo nappi, millä tuon sai toimimaan? Au. Tää on näppärä ability. Annapas tänne se laatikko. Hei, level up. Niin se oli tabissa, juu. No, mulla ei vielä tarpeeksi pointteja upgradea. Eiku, onko kaikille näillä hahmoilla omat nuo upgrade-jutut? Pisteet? Taitaa olla. Onko? Tai, en mä tiiä. Uhneen. Joona, opi laittamisen ovi hiljaa kiinni. Moi Joona. Se meni jo. Aa. Mä en tiedä, onkohan näillä kaikilla omat? Voita. Mä säästän, jos vaikka ei oo, niin saa tälle visarille neljä bokset. Joo, mä taas säästän, että mä saan tolla yhdelle sankarille noin paremmat nuolet. Mennään. Kaikki mitä mä teen näissä, niin sä rikot. Au. Au. Piikit on piikikkäitä. Ahan XP-tujunut täältä ylhäältä. Juu. Au. Nuoli. Hei, mä löysin housut. Eikö saa sitten ennestään ollut? Ei. Tintintii! Näin ikään. Onko se alhaalla mitä? Käydä katto. Vaikuttaa syvältä pudotukselta. Hyppäänkö sinne? Mä kokeilen. Nope, nothing. Wow. No! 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 Täällä alhaalla on aika suurella tuo näki jotain. No. Double kill. Aarteita. Hei, mä saan... Nyt sä pystyt tekemään niitä tasoja tuolla visarilla. Juu. Kata siinä ympärystä. Mä en tää ottanut kaikki. Au. Tuo näppärä. Tässä on mun mielestä hauskemmin tehty se, että miten noita uusia abiliteja ja tällaisia saa käyttöön. Kun siinä edellisessähän se oli siten, että sun piti tota... Tai seuraavassa. Niin no niin, toisinpäin, koska tää on se ensimmäinen. Niin, niin. Ja tyyppi. Et pääse takaisin. Ei sitten. Ootsä pysäyttää tuon ikävän paalon? Mä teen level up ensin tuon lankun, noin. Mä etsä voi tehdä kaksi niitä kerralla. Jep. Helpottaa mun elämääni liikkumisen. Au. What? Ei se mitään elämää helpota. Mhm. Ei niin. Come on! Piikikkää pallot on piikikkäitä. Mä onnistun kuolemaan tossa äsken muutaman kerran, kun mä yritin päätä tonne väliin.
Oot sä aloittaa siihen laatta semmoinen jutuja? Juu. Käy hakee tuo XP. Ei okei, meidän lähtee niinku rullaamaan tuohon meidän ylhäällekö XP-putelu. Sitä muistaakseni. Otetaan se tuolta noin. Kohta laitetaan se toiselle laatutasolle. No niin. Onneksi tässä on aika piuhaa näitä juttuja. Mitä sä teet? Laatiko? Piuhaa näitä checkpointteja. Checkpointti! Noin. Olet kyllä yksi näistä, niin. En mä kuole nyt tässä näin. Au. Mä voisin hiittää sinne ylös. Juu. Mitäs täältä saadaan? Bottle of poison. Ja se tekee mitä? Ai se antaa poisonin noihin nuolia tällaisen. Mise? Tosin mä en tiedä mistä lähtien poison on toiminut tämmösiin vihollisiin, mutta... Kiva! Ylöspäin! Ei, sulla on tästä kannakin tämmösiä palikoita käytettävissä. En mä niitä käytä. Niitä tarjotettu käytettäväksi. Au, au, au. Tässä on tästä melkein siistin. Tai sitten mä tänään... Tota. Se on vähän heikossa välissä. Nää. Mun fysiikoiden mukaan se toimii. Mennään ylöspäin. Kaksi pää putolla. Au. Tässä menikin sitten loppupää, kun mä koitan päästä tätä ylös. Noin. Yes. Ei olisi vaikea. Mitä se pukailee? Jotka varpilla on ritari osa 3. Lahjapaketti. Hei. Holiday secret. Jei. Mitä se tarkoittaa? En tiedä. Löysin salaisuuden, mitä hyötyä siitä on, ei yhtään mitään. Trine ja salaisuus. Hei, nosta tää ylös. Nosta mut ylös! En! Voit pakottaa mua. Voin. Sala expa. Joo, kiitos. Mekin tiputit alas, kiitos. Oli, sitä mä yritin, mutta ei onnistu. Näin. Nyt mä mietin, kun pääsen täältä ylös. Näin. Sä laitat yhden semmosen pitkän tason tohon noin, just niin. Sä laitat laatikon tonne yhteen kohtaan. Ei näin! Melkein toimi. No. Täytyy patentoida tää silta. No se kävikin näin helposti. Sun ei tarvinnut edes tuulla. The wasteland of the dragon graveyard, our heroes carried on. The wizard delved deeper into the inscriptions about the guardians. There had once been three artifacts. Oh god. One for the soul of righteousness.
One for the mind and power. Nyt odotamme rauhassa ja kuulemme tämän tarinan. Kyllä. These immortal objects have been used to balance all good and evil in the world. When everything was in harmony, the artifacts had been given to the three guardians, who had kept them safe for centuries. The guardians enchanted the artifacts with powerful protective charms that only allowed those with pure intents to come near. Eventually, the guardians passed away, and only the charms remained. The wizard could still not find answers to why they had been captured in the trine. Cool story, bro. How they had been able to go unharmed by the protective charms. Yeah. Nappulahan ei saa painaa. Juu. Ei sitten. Sille et saa tulta. Teinä. Mutta peli näyttää kyllä paljon paremmalta tällä kuin edellisellä enginellä. Mikä tää oli? Se oli kyllä sen tarkoituskin, kun tällä portattiin. Nyrkkivoimaa! Aa, katos. Elä karkaa! Taas niinku niin hyvää musiikkia. Huomasin yhtä, että mulla on musiikit melkein mutella. Mitä? Kyllä, no siellä että ne vaan kuuluu taustalla. Noin. Siis... Nyt ei oppi enää kuulu, kun vaan musiikki. Niin se musiikin tarvitse kovalla olla vaan silleen, että se kuuluu kuitenkin. Ha! Paina tuota, tuota. Hyppä kyyti ja paina tuota toi alas. En. Vettä. Tää pääsee uimaan. Eli vesi. Hei, saatiin skillappia. Ei tarpeeksi, paljonko tuo vaatii? Tuo vaatii 3, että se ampus 3 nuolta. Tänne alas pääsee. Juu. En mä tiedä, onko täällä mitään. Täällä on itse joku tunneli. Jossa oli pari XP:tä. Laittakana XP-putelo. Siirrä se! En. Au. Nuoret, please. Typöte. Yhdestä laudalla päähän. Kyllä, tuolla on vasemmalla XP-tä. No, ei ollut mitään. Täällä on XP-tä. Älä viskaa niitä. Mitä? Mä veikkaan, että jokin pukitti taas. Hyvin hämärästi kyllä, näin voisi sanoa. Tuossa meinaa heti pikkasen nimiä settiä, että... Semmosta settiä, jota ei kovin monesti näe. Heitä niin. Mikä ne mutanttilin ja luuranko? Se taisi olla semmonen. Hei, tää liikkuu. Whee! Voit päästä irti. Tänne pitäis olla kovin vaikea. Au. Just olin sanomassa, että musta tuntuu, että tää hajoaa. Täällä on varmaan XP-tä ollut. Pakko olla. Sen verran syvä kuoppa. Täällä. Pari XP:tä, sillä on varmaan lisääkin vielä asioita. Mennäköhän se vieläkin alaspäin? On kyllä syvä rätäkkö. Täällä on pari XP:tä tai yksi. Tänne pitää vissiin mennä. Joo. Meikään katsoa tuolla ylhäällä, että jääkö jotakin. En mä tiedä siis, pitääkö tänne mennä, mutta täällä oli tämmöstä... tavaraa. Mä kävin vielä katsoa sitä ihan alhaalta sen kuopa.
Mä katsoin jo, siellä oli yksi XP. Aa. Luut sä antaa mulle sen Wizardin käyttö, mitä käy kattoo mennä tuonne ylös pääsee. Niu. Joo, tänne pitää mennä, kun ei tuonne takas pääse. Ai jaa. Näin ja... No, hukkasin itteni hetkeksi. Tossa minä olen. Mä, sä voit tulla tolla... Tolla... Mikä tää on? Tohon voi tehdä hyvät portat. No joo. Nyt siihen oikeeseen paikkaan. Kiitos. Hei, katsopa tota laatikkoa tuolla ylhäällä. Mä tiputtelen sitä. Hyvä laatikko. Nope. Täällä siisti. Au. Au. Ei sä onnistut kuolle sillä hahmolla. Mhm. Onko sieltä kannat checkpointtia? I have no idea. Vähän saa hahmo. Mä edes menen taaksepäin tuohon checkpointille. Jup. Täällä jossain mielestäni oli yksi. Täällä. Koska sitä visaria tarvii. Mm-hmm. Ootas hetkinen, mä mennään sun tekemillä portailla ylöspäin. Sinänsä hyvä, että täällä on aika helppo mennä täällä. Aa, väli! Näin. Haluut sä päästää mut tonne? Hakemaan aarteita. Niin se, tähän manakka-tavarotahan tulee ihan urakalla. Täällä voisi laittaa tolle hahmolla. Hetkinen. Niin? Tajusin just jotain. Olemme vedessä. En tajunnutkaan varmaan mitään. Kuku! Skeletonille pitäis varmaan sanoa, että kokoa itses. Meen. Badumtsch. Täällä on muuten regredi täällä sun. Haluatko vetää tosta alhaalta tuon tonne oikealle? En. Tässä heti kun mä pääsen sinne. Täällä on vaan XP. Aina ku toi. Just. Mitä sä haluaisit alas? Nyt mä haluan sen alas, kohta mä haluan sen ylös. Päkyyti. Kun tuo tommonen vastapaino toisella puolella, hyvät sen alas. Kato, kätevä. Mitä enää ylettyä siihen? No, vois sä tässäkin nostaa, no. Ylettä se nyt siihen. Mitä just tapahtui? Tipahdut alas. Kuten mäkin. Ylös. Mä olen kahdestaan liian raskaita. Mitä? Mitä sanottu? Ylös. Tätä kautta. Saat sä siirtyä nyt ton tosta no? Nyt kun emme tuu sillä asia... Kävi. Niin, minkä? Se siitä. Se siitä. Mitä äsken meidän sitten liikuttaa? Joo, satuin vaan taitavasti hyppimään alas. Taas. Liikku, vikon. Hyvä. Pitää päästä sinne ylös. Rannamme laatikko.
Elikkä sä haluat tän ylös. Joo, siis tonne toiselle puolelle. Kato, että mä pääsen tästä tonne ylitä. Näinkä. Aks. Taas löytyy Holiday Secret. Mhm. Nyt sitten mä säädän vielä itteni sinne. Polttaa! Tarvitsisikö sinä vettä? Melkein onnistu. Sitten... Ai niin, jota se pystyy loitsimaan, kun sä oot vedessä. Jäni? Joo, eiköhän se siitä pääse. Ehkä tän episodin aikana. Niin. Ylös laatikko. Hei, täällä on XP-vettä. Wait. Laatikko etti hukuttaa. Toi on näin lyhyt. Eiks nyt alas sieltä? Tule. Tule. Hitaasti, mutta varmasti. Tai sit mä aloitan laatikon siihen päälle. Hei. Mä oottelin tällanen. Juu, saat odottaa hyvän aikaa. Hetkinen, onko mulla tonni 80p60 FPS-rekordi päällä? Boot. Sitä ei vielä YouTube tuu. Joo, kun katsoo tuossa rekordi, sinne kiva 60 FPS. Ai, päätit teleportaa tänne. Haks? I found a comfortable place in our heroes' hearts. Deeply troubled, their minds began to fill with woe. The knight had not eaten in many hours, and the scent of meat had not made it any easier. The thief started to worry if she would ever be free again. And the wizard? Well, he was concerned that they would never find the other artifacts to break the trine's spell. Though truth be told, he didn't mind having some company that stuck with him for more than an hour. No niin, tässä voisi olla taas tämän osan lopetus. Tosiaan. Tämä on paikka. Kyllä. Muistakaa missä pykyvideosta ja kommentoida ja mennään tästä herroviden parissa. Se on tältä sitten. Moro. Moro.